Mä äsken vahingossa sanoin, että tulee part 2, vaikka nyt tää on part 3. Mä en siis vielä tosiaan löytänyt sitä harjaa, niin mä yritän etsiä sitä vielä kohta. Mutta ekana vielä heinää Felixillä, että jaksaa sitten, kun ei pitkä aikaa saanut. Siis on joka päivä siis, mutta niinku tänään. Heti syömään. Joo. Mun on niinku pakko löydä se harja. Jes, mä löysin tän harjan. Moikka Felix. Aletaanpa harjaa sua. Samalla kun mä harjaan Felixia, niin mä voin kertoa Felixistä vähän. Felix on ihan kiltti, mutta tietty, se on välillä sitten se jekkujuttu, mutta on se välillä aika kiltti. Ja Felix on siis poni. Ja joo, Felix on vuonohevonen ja tulee sitten part 4 tässä harjaamisessa.